Jimi Kuronen nyt on tota harjoitusmatsi KJT-edustusta vastaan takana ja siitä tuli 6-1 voitto. Minkälaiset kommentit illan matsista? No hyvä vastuksen antoi kyllä KJT, vaikka numerot olikin noin suuret, että alkuun varsinkin oli ihan peli päällä ja sai luotua hyviä paikkoja, mutta onneksi nakki oli hereen maalissa ja sit sitä kautta päästiin pikkuhiljaa pelin mukaan, että ihan ok. Sulle pari syöttöpistettä, mitäs muuten henkilökohtaisesti omasta suorituksesta mieltä tänään? No kiekko on ihan ok pelaamista ja hyökkäyssuuntaan, mutta puolustuspäässä täytyy vielä vähän skarppaa ja varmasti tunkin vielä petras sitä kauden mittaan. Tuossa jo mainitsitkin maalivahti Jani Kauto, mutta oliko tänään jotain muita sellaisia pelaajia omasta joukkueesta, kenen suorituksia katoit vähän siihen malliin, että pelasi aika hyvin? No oli hieno nähdä, että Joen Lehtinen oli takas kokoonpanossa, että se otteet on aina mukava seurata, taitava kaveri ja oli siellä paljon hyvä. No tässä on nyt 4 harjoituspeliä ollut tähän kauteen valmistautuessa, niin mitäs mieltä niistä ihan silleen, jos käydään yhtenä pakettina läpi? No tietysti siinä on pari tappioa niinku niille mestisjoukkueille, Tutolle ja Jokipoille, mutta sekin oli niinku ihan hyvää tekemistä, että saadaan luotu maalipaikkoja ja ei niinku missään nimessä oltu niinku altavastaajina, että kyllä niinku hyvillä fiiliksillä kautta kohti ja ensi viikolla taas 2 peliä, niin hyvä testi taas meille sitten se kausi alkaakin. Sitten mä sain tuolta pyynnön vielä, mikä pitää kysyä, että mistä johtuu sun semmoinen iloisuus ja positiivisuus, että sä pysyt koko ajan sellaisella iloisella mielellä? No kyllä se on, että paljon hyviä äijiä kopissa, tai kaikki on hyviä äijiä, erikoisia persoonia, että kyllä siellä vaan nauttii olla ja se tekee tästä hommasta paljon nastempaa koko ajan pilkesilmäkulmassa ja hymyhuulilla, että tämä on nasten homma. No mites nyt tässä on sitten viikonloppu edessä, jos nyt treenit ja nää jätetään ulkopuolelle, niin mitäs tuut tekemään viikonloppu aikana? No varmaan huomenna suhteellisen kova treeni, että sitten varmaan vaan palautellessa ja valmistaa tämmöistä ensi viikkoa, että kumminkin siinä on 2 peliä peräkkäin, mitä ei ole tällä kaudella vielä pelattu, että siihen täytyy vaan valmistautua ja vähän huoltaa roppaa ja ei mitään sen kummallisempaa. Kiitoksia ja tsemppiä sitten tulevaan viikkoon. Jees, kiitos paljon.